No niin, ja sitten toisen äänityksen pariin. Tänään meillä on aiheena psykodynaaminen lähestymistapa, työmenetelmäpaja, jossa me oltiin siis tuossa marraskuun alussa. Ja tarkoituksena on taas vähän avata sitä, mitä me ollaan tehty siellä ja millaisia ajatuksia on herännyt, ja sitten linkittää sitä sinne teoriatietoon, johon olemme perehtyneet. Ja siihen niinku oppimaan, mitä me sieltä syventää oppimistamme tällä tavalla. Kyllä. Eli Sara Vinadis ja Ilona Rinne paikalla taas. Kyllä. Ja eli siis aluksihan me lähdettiin siellä tunnilla niinku siihen puhumaan niinku terapeuteista, niinku esimerkiksi psykoterapeuteista tai muista, ja siitä, että heillä on niinku psykodynaaminen ja sitten se kognitiivinen lähestymistapa. Ja vaikka me ei nyt psykoterapeutteja ollakaan, niin se oli ihan hyvä varmaan semmoinen alustus siihen. Niin, koska toi linkittyy kuitenkin tuo psykodynaaminen lähestymistapa siihen psykoterapiaan. Ja psykologiaan vähänkin. Ja sitten ehkä sekin, että tavallaan siinä tuotiin esiin myös sitä, että psykoterapeutiksi voi hakeutua sosiaali- ja terveysalan korkeakoulututkinnolla. Että varmaan ainakin molemmat meistä on jossain kohtaa miettinyt sitä psykoterapiaa. Joo, kyllä ainakin mä oon ja ihan kattonut jotain kouluja, niin se oli ihan silleen kiva. Mutta siis psykodynaaminen lähestymistapa, ainakin itsellä se oli semmoinen, että tavallaan niin kuin tiesin, mistä on kyse, mutta sitten tavallaan en tiennyt, mistä on kyse. Et oli joku niin kuin haju siitä, mitä se on. Et meillähän täällä puhutaan enemmän siitä sosiodynaamisesta ja siitä sosiaalisuudesta, että ympäristöstä sun muusta. Joo. Se oli ehkä vähän poikkeava siihen nähden, mitä me ollaan mutta mitä me nyt siitä psykodynaamisesta lähestymistavasta silleen opittiin ehkä, niin ainakin se, että asiakastyössä niin molemmilla sekä työntekijällä että asiakkaalla on se oma historia. Ja se historia tuodaan itsensä mukana siihen tilanteeseen, jossa niitä asioita käsitellään. Joo, ja silleen, mitä mä ainakin opin, niin sillä tiedostamatta. Että ne ei välttämättä ole niinku tiedostettuja, vaan ne on nimenomaan sen niinku alitajunnan niinku tuomia asioita. Että historiassa esimerkiksi ihmisillä on hyviä ja huonoja muistoja niin kuin toisista ihmisistä. Ja mikä se esimerkki oli, että joku nimikin saattaa niin kuin... Niin, esimerkiksi se, että sä saat itse lapsen ja sä et halua antaa sille nimeä Maija, koska sulla on joku kokemus vaikka jostain Maijasta, joka on ollut tosi negatiivisen sun ihmistä. Tai sitten, että on vaikka... Mä tuun vaikka uuteen tilanteeseen, siellä tulee mua vastaan joku Sara. Ja mulla on aikaisemmin ollut joku Sara, jonka mä en ole tullut toimeen, jolloin mä teen sen nimen perusteella sen alitajuisesti jonkun sellaisen, että mä ajattelen, että toikaan Sara ei voi olla. Joo, hyvä. Ja sitten sille jotain oman elämän esimerkkejä, esimerkiksi meidän välillä, niin ainakin itsellä on se, että mulla on yksi kaveri, joka oli erittäin läheinen kaveri, ja hän sai lapsen, ja meillä ei aika paljon sitten enää ollut niin kuin välttämättä, toki siihen vaikutti muutkin asiat sitten, mutta niin kuin sillai, että kun mulla ei ole lapsia, hänellä oli lapsia ja hän oli niissä lasten jutuissa ja näki äitejä ja sun muita ja mä sitten jatkoin näkee ihmisiä, joilla ei ole lapsia, niin tavallaan silloin, kun mä tapasin sut Ilona ekan kerran ja sä sanoit, että sulla on 2 lasta silloin, kun meillä oli se tutustumiskerta, niin mun ensimmäinen ajatus oli se, että tuolla on 2 lasta, me ei tulla olemaan luultavasti kovinkaan paljon tekemisissä, koska sulla oli paljon juttua silloin luokkalaisen Ullan kanssa, kun teillä oli lapsi. Ja mä jäin sitten juttelemaan yhden toisen kanssa siinä tilanteessa. Niin tavallaan se mun niin kuin, että jos miettii, että se voisi olla ehkä joku semmoinen oman elämän semmoinen niin, sellaisia totta kai niitä tulee tavallaan. Joo, kyllä. Mutta sitten me opittiin ainakin noista defensseistä ihan sikapaljon. Ja niitä kaikki ei pysty niinku ulkoa kyllä tässä muistamaankaan. Et siis ehkä sieltä nousi lähinnä just se, että defenssitkin, ne on niinku minän puolustuskeinoja. Eli ne ei välttämättä ole hyviä tai pahoja. Että sitä ei voi silleen, että sähän yrität puolustaa siinä sitä sinun minuuttasi tai minää. Kyllä. Ja siis jos nyt jonkun nostaa sieltä esiin, niin meillä oli aika monta esimerkkiä siitä arvon kieltämisestä, joka on just se, että kun jotain ei vaikka saa. Että sä haet vaikka kouluun ja sit sä oot silleen, että sä et pääse, niin sit silleen, että no en mä ois halunnutkaan. Joo, kyllä. Että toihan on aika tyypillistä ja sitä tapahtuu aika paljon. Ja sit siellä oli niinku... Sitten oli se, sitten siellä oli jotain kieltäminen. Joo, sen kieltämisen mä muistan, mä olin ainakin mun portfoliokin siitä vähän avannut. Että kieltäminen oli niinku sitä, että joku traumaattinen kokemus esimerkiksi kielletään. Että se sun
alitajuntas. Niin alitajuisesti sä unohdat sen, että sitä on koskaan tapahtunut, tai sä kiellät sen, että sitä on koskaan tapahtunut. Sen, joo. Eli esimerkiksi mä muistan itse, kun mä oon lukenut terveystietoa, niin siinä oli toi sama traumaattisen kokemuksen niin kuin se kaava. Ja siitä mä muistin, tai että mikä mulla niin kuin pompsahti tavallaan mieleen tuossa niin kuin pajassa, niin oli se, että jos saat vaikka tiedon puhelun, että sun äitis on kuollut auto-onnettomuudessa, niin ihmisen ensimmäinen reaktio, ei kaikilla, mutta osalla tai suurimmalla osalla on niin kuin se, että se kielletään. Ei ole totta, ei ole mahdollista, näin ei ole tapahtunut. Ja sama esimerkiksi, jos sulle tapahtuu jotain tosi pahaa, että sut vaikka raiskataan, niin se kieltäminen tapahtuu usein tällaisessa tilanteessa. Kyllä, jonka jälkeen sä pystyt vasta lähteä työstä. Koska se on niin traumaattinen, niin sä suojelet sitä minuutta sillä, että sä kiellät sen, että se joudut koko ajan käsittelemään. Ja sit tavallaan, jos miettii vaikka, niin eikö siellä ollut senkin joku vähättely tai joku tämän tyyppinen, niin sehän on tyypillisesti niin kuin päihdeongelmaisille. Niin, että kielletään se päihdeongelma tai vähätellään sitä ongelmaa. Että on silleen, että ei ole oikeasti. Joo, ja ehkä se sitten niinku psykodynaamisessa lähestymistavassa, niin kuin, miten se sanoo, niin kuin työntekijän, että jos nyt linkittää taas sitä työntekijää ja asiakasta, niin työntekijän tavoitehan on käsittääkseni niin just se, että tunnistaa niitä defenssejä. Ja sen jälkeen oppii, niin kun, että asiakas itse oivaltaa niitä. Niin saa itse oivaltaa, että sä et voi kertoa sille, että hei, sulla on tällainen defenssi. Joo. Vaan sun pitää niin saada se itse oivaltamaan se defenssinsä. Ja tämähän on siis haastavaa, koska tällöin työntekijän pitää tunnistaa myös itsessään niitä defenssejä, mikä on siis haastavaa, jos me mietitään, ihan kuka tahansa meiltä lähtee miettimään, niin varmaan mehän mietittiin tuollakin jo, että tunnistaa itsessään noita joitakin defenssejä, mutta tavallaan sitten taas se, että sä saat nimetä ne, ja siinä hetkessä, kun sä käytät sitä defenssiä, puolustat sitä minä, sä tunnistat, niin se on haastavaa. Että jälkeenpäin sä voit tulla sanoa, että mä oon tehnyt niin kuin, oi vitsi, että mulla on toi, että mä oon kieltänyt jonkun jutun. Joo, kyllä. Tai joku siellä mä muistan, niitä nimi oli lohkoaminen ja niin kuin tämmöisiä, mä muistan nimi, mutta mä niin kuin ihan sen niin kuin kaikki ihan niin kuin tälleen. Niitä oli nimittäin aika monta. Joo, ja siis kaikilla ihmisillä on defenssejä, se on ihan fakta. Niitä tulee joko traumaattisista kokemuksista tai sitten sellaisista itselle ikävistä yleensä, että kun sitä minä pitää puolustaa. Joo. Sitten me puhuttiin jonkun verran niistä transferensseistä, mistä kanssa mä olin ainakin jonkun verran sen, mikä se oli se lähde, voimavaraiset niin siinä puhuttiin kanssa niistä. Eli just se, että mä en ihan ymmärtänyt sitä eroa tavallaan, kun aikaisemmat tunnekokemukset tulee niin kuin mukaan uuteen kohtaamiseen. Eli just se, että joku tuoksuu. Se on sitä transferenssiä. Niin, se vähän se on sitä transferenssia, mutta sitten se on sitä historiaa, mistä me tänään äänityksen alussakin jo vähän niin kuin puhuttiin. Sitten me puhuttiin kanssa siellä tunneilla hirveästi empatiasta ja sympatiasta. Niin, että mikä se ero niillä on, ja pohdittiin sitäkin, ja päädyttiin jonkunlaiseen lopputulokseen, että sympatiaa voidaan niin kuin esittää, että joku voi niin kuin esittää olevansa sympaattinen. Niin, että sympaattinen ja empaattinen ei ole niin kuin sama asia. Meillä oli joku hirveän hyvä esimerkki tästä siellä tunnilla. Se liittyy johonkin sellaiseen, että jollekin käy jotain, niin oliko se ratkaisu, mihin me sitten keskenään, siinä meidän keskinäisessä keskustelussa päädyttiin silloin, oli se, että empatia on sitä, että sä niinku aidosti tunnet sen toisen tuskan ja pahan olon ja sen sellaisen, niinku, niin, että sä oikeasti eläydyt tavallaan sen toisen. Sä elät mukana sitä, kun sympatia voi olla sellaista, no voi, että sulle kävi ja sitten seuraavassa hetkessä saat tekemistä ihan muuta. Että empatia on tavallaan sellaista syvempää, jotain sellaista. Niin sillä kokonaisvaltaisesti tavallaan sen toisen ja sympaattisuutta voi opetella olemaan sympaattinen. Kyllä. Mutta empatiaa ei mun mielestä voi. Et empatia on aika pitkälti sellainen sisäsyntyinen, että jotkut ihmiset on vaan empaattisempia kuin toiset. Et se on fakta. Et toki niinku, varmaan sitäkin voi jotenkin harjaannuttaa. Niin joo. Ja eihän liikaa yliempaattisuuskaan ole hyvä asia. Ei. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysalalla, jos sä oot yliempaattinen, sä lähdet liikaa mukaan, niin sä kaadut sen tuskan taakan alle, minkä sä imet niistä asiakkaista ittees. Että empatiahan on yksi. Sun täytyy osata käyttää, sun täytyy olla empaattinen, ethän sä muuten tätä työtä voi tehdä. Mutta sitten se on aika häilyä se raja. Että sitähän joutuu jokainen tutkiskelemaan ihan itsessään, sitä empatiakykyä, että mikä on, niin kuin, koska kaikkea ei vaan voi pelastaa eikä auttaa. Aivan. Ja sitten yksi asia, mikä ainakin halutaan nostaa, tai ainakin mä haluan, säkin varmaan haluat, koska puhuttiin tästä sellaisen tunnin jälkeen, se tehtävä siitä, että mitä on niinku tulkitseminen ja mikä on niinku havainnoiminen. Eli tavallaan se jonkunnäköinen toiminnallinen osuus, missä me jouduttiin niinku nostaa oikeasti ylös ja näin, niin, niin siinähän me tosiaan
oltiin erinäköisissä asetelmissa, siis ihmiset, ja sitten sitä piti niin kuin joko havainnoida tai tulkita. Ja musta se oli hirveän hauska, kun opettaja kysyi siitä, että mitä havaitset. Ja ihan ensimmäinen asia, mitä joku siellä sanoi, oli se, että no toi yksi on varmaan surullinen. Ja kun se katsoo alaspäin. Kun se katsoo alaspäin, jonka jälkeen sitten ja noilla on varmaan riita, kun jotenkin tolleen. Ja opettaja oli silleen, että hetkinen, nyt pysäytetään, onko tämä havainto vai tulkinta. Ja jo heti siinä vaiheessa meillä luultavasti siis kaikilla, ainakin niin kuin mulle, niin kuin tavallaan ja mulla. Siinä hetkessä niin kuin mä tajusin, että ei hitto, tai niin kuin, että näinhän se on, että tavallaan ehkä itse oli tajunnut sen jo ennen sitä, että siinä kohtaa kun se sanoi sen, että toi on varmaan surullinen, niin mä olisin, että ei toi ole havainto. Että tavallaan siis se, että kun Mutta ainakin itsellä niin kuin siinä vaiheessa, että kun mietitään niin kuin ylipäätään koulutehtävissä, mitä täällä on ollut, että milloin havainnoidaan, milloin tulkitaan, tai kun pohditaan sitä, että jos kirjoittaa vaikka oikeasti asiakkaasta raporttia, niin miten sä kirjoitat sen niin kuin asian, että jos se äiti itkee, niin tai on surullisen näköinen, niin et kirjoita, että äiti oli surullinen, ellei se äiti oli itsestä sanonut, että niin, hei, olen dokumentoinnissa tai tulkintojen ja havaintojen välinen suhde on todella haastavaa sosiaalialalla. Ja se pitää niinku oppia, mutta ainakin itsellä siinä vaiheessa, tai että mä muistan ton kohdan, kun se tyttö sanoi näin, jonka jälkeen opettaja vastasi näin, mitä mä äsken sanottiin tuossa, niin mulla ainakin siinä vaiheessa tuli semmoinen, että vaikka mä tavallaan niin kuin totta kai tiesin jo niin kuin havainnan ja tulkinnan eron, mutta mun mielestä siinä vaiheessa mä tajusin sen, niin kuin tavallaan sen toiminnallisen tehtävän idean, jolla tavallaan mulla ainakin syventyi se tavallaan oppi siitä, että mikä on havainto, mikä on tulkinta. Niin, no itsellä on ehkä siihen, kun mä oon paljon dokumentoinut töissä, niin kuin sosiaalialalla, mä oon joutunut kirjoittamaan niitä päivittäisraportteja ja tai noita palaveriraportteja, niin mä oon ehkä siinä kohtaa tajunnut sen, että mä oon ohjeistettu aika hyvin työpaikoilla siitä harjoittelupaikoissa, että se on havainto, että äiti näytti surulliselta, mutta se ei ole havainto, että äiti on surullinen. Että se on tulkintaa. Kyllä. Että tavallaan sinne voi kirjoittaa niitä vähän niin kuin tulkintamaisia havaintoja, mutta se pitää sitten kirjata sinne ylös, että se on sun oma tulkinta niin, nimenomaan. Ylipäätään jotenkin tämä psykodynaaminen lähestymistapa on ehkä sellainen, mikä kokee itse jotenkin omaksi. Omaksi ja niin kuin mielenkiintoiseksi. Tästä voisi oikeasti puhuakin niin kuin pidempään. Ja sitten tavallaan sekin, että kyllä mä ehkä niin kuin näen, että sosiaalialalla työskennellessä, vaikka tietysti aina katsotaan sinne tulevaisuuteen ja lähdetään siitä, että etsitään sille tulevaisuuden, että kyllä sen ihmisen historiasta täytyy usein tietää jotain. Koska kyllä se vaikuttaa. Koska se historia vaikuttaa ihmisen niin käytökseen, ajatuksiin. Niin, tai sitten ihan ylipäätään se, että kun joku tulee vaikka jos ajattelee, että sä oot vaikka sosiaaliohjaajana jossain tai jotain muuta, vaikka nuorisokodissa oot ohjaajana, ja joku nuori tulee, niin se, että sillä on aikaisempi huono kokemus jostain ohjaajasta, niin se voi, sun pitää tajuta se, että se ei ole mitään suhun henkilökohtaisesti välttämättä kohdistuvaa. Kyllä. Ja tavallaan, että tämä aukaisi silmiä sille historialle, että sitä täytyy, että me kaikki kuljetaan sitä mukana, ja että sosiaalialalla työskentellessä täytyy muistaa, että kun sulla itselläkin on se historia, niin on niillä kaikilla muillakin. Kyllä. Että kaikkea ei voi ottaa henkilökohtaisesti. Ei. Joo, tuossa oli aika monta niin oikeasti pointtia. Eli just ne puolustuskeinoja, havaintoja, tulkintaa. Sitten me ollaan niin itse tavallaan ehkä jalostettu ja viety tätä oppimista sinne työelämään. Eli just niin siihen jonkun raportin tekemiseen tai asiakkaan kohtaamiseen tai hänen käytökseensä ja niin kaikkeen. Tosi mielenkiintoinen. Että kyllä tästä olisi voinut vaikka puoli tuntia puhua, mutta ehkä me säästään teidät nyt siltä. Niin joo, kyllä. Puolen tunnin äänityksiä kuunnella. Ettei tule ihan liian pitkää, mutta siis joo, se oli ehkä siinä. Aika lailla luulisin, että oli siinä. Kiitos.